Tervetuloa Visa ja Turskan maalaustalkoisiin. Kuten näette, Visa ei malttunut odottaa, että löytää hyvää seinäpintaa, vaan sitten maalaushommiin vaan kiskasi lärviinsä tommoset sotamaalaukset. No eko! Mä kato vaan löysin tässä hyvän näköisen maalarin telan, niin testasin kuinka semmonen läpylässä pysyy. Eihän se pysynyt vaan linkmatin suoraan tohon läsviin. Illa näin pääs käymään. Näin. Näyttää sitä pahalta. Ei, ihan semmonen pikku sipasu vaan. No niin, voi ei sitten mitään. Mut tässä kun mä kattelin tuossa touhutessa, niin mikä sun on kädessä tommonen pieni pensseli? Ne. Mitä sä sillä meinaat tehdä? Tolla kun sä menisit sinne olohuoneeseen kuule maalaamaan, niin kyllä tuli säiteen hikävä. Sä saat sen pienen koiran papana kerrallaan värjettyä. Talkoon kestäis varmaan enemmän kuin Iisakin kirkon valmistus. Näin justiinsa. Hei, maalareita on monenlaisia. Ei automaattisesti tarkoita, että suurempi on aina parempi. No tässä tapauksessa kannattais käyttää sellaista pensseliä, mikä mulla on. Mut hei! Tässä kun mä availin noita purkkeja eri värejä, niin mä vähän kurkin, että jotain sä siellä ähelsit ja tuhelsit, niin mitä sä oot oikein tehnyt? Ei ihan jotain pientä vaan maalailin. Ai niinku jotain talakoomäläystä? Ei kun vähän jotain toisenlaista, niinku... Älä nyt ole vaatimaton, sano no. Nyt mä arvan, että sulla on joku juttu tässä nyt. On. Mielessä. No okei, mä näytän. No niin, nyt lähtee... Noin. Tommosta väsäilin tuossa ihan... joutessani. Ai sä oot tollaista sormiväkiä pyöritellyt siinä vasemmalla. Mitäs tykkää? No, onhan toi nyt ihan tommonen. Kiva. Niin, mitäs luulet, jos mä veisin ton näyttelyyn, niin laitettaisko sitä seinällä? No kyllä se varmaan jossain päiväkodin siellä askarteluseinällä vois olla. Niin. Jos se laittaa niin päin, että se takapuoli näkyy eteenpäin. Niin, just se. Mä nimesin ton, että se vois olla vaikka semmonen niin kuin nimeltään Mona Lisa. Mitä Turska kuule tekee? Eipä tiedä kaveri kyllä maalaamisesta sitten yhtään mitään. No joo, vaikkei tiedäkin, niin se on kyllä kiva homma. Mitäs, lähdeksä meille talkoisin? No pakkohan se on lähteä, minä voin sua päästä siihen sutimaan tollasen pikkutupsuttimen kanssa. Näin on. Mä jäin sitten joudun varmaan istumaan sen sohvalle ja katselemaan, kun te muut maalaatte. Katso vain, että katso niinku töitä tehdään. Niin.